kaikki talvirenkaat, mä niin pelkeän. Mä otin onneksi paljon vaan mukaan. Sit niinku tiedät tämmöstä, kun tiedät mä istun. Hän oli ihan hyvin muistissa, mitä hän syksyllä viimeksi teki. Ota sen tarjoamakaari. Joo. Elikkä sit jos se jää kuntsiin jotain, niin sä voit vaikuttaa lampaisiin. Se pieni harmaa on esimerkiksi sellainen, jonka sä voit ajaa siitä vähän erilleen. Se väistää tosi vahvasti ihmistä. Ja sillä tavalla saada sitten hyvin. Ja sitten jos se lähtee jäämään kaarelle eikä tasapainota, niin sä voit hiukan naputtaa sille sauvalla sitä kaaren sammuttamispuolta, että se ei tulisi yli, koska tällä hetkellä sillä liike kohti, flankkaaminen, eli liike ympäri ja tasapaino, eli liikut, sen tunne, missä koiran pitäisi olla, jotta se voisi tuoda eläimiä ohjaajalle. Ja oikeastaan kaikki peruspaimennus on niiden eri variaatioita. Hyvin. Kokeilepa reagoiko se suhinaan nostamalla laukan tuosta kaarella. Ja nyt sauva vähän vastaa hienosti, just noin. Noin. Aja heti harmaa lammas karkuun. Vaalea harmaa. Ai, koska se on se paras tapa, että jos nuorella koiralla pikkasen vietti pätkäsee ja se kiinnostuu jostain hajusta, niin aiheuttaa jonkun tapahtuman laumassa. Sen sijaan, että huutelee silleen, että hei keskity, niin se on kaikkein paras, että se ajattelee, että pakko olla tarkkana, koska muuten voi olla, että joku meinaa karata. Koska silloin se saa tavallaan vietin kautta sen syyn, miksi pitää olla tarkka. Pitää olla tarkka, koska muuten saattaa lauma hajota ihan salakavalasti. Heti me lähtee häsäämään jotain, jos mä en ole koko ajan tarkkaavainen. Oikein hyvä. Nyt metisin hyvin vähän, eli tohon nättiin pätkään pysäyttäisin ja kutsuisin sen pois, koska se saisi jäädä miettimään. Sillä lähti nyt nätisti